päivää. Varmaan syytteiset. Mihin puukatosi? Mihin puukatosi? Sanotaanko kameralle? Heippa! Heippa! Mitä? Hei, tuntes tänne Tuelsaalle. No se on ihan siis Pleilavasta, kun tulette ulos ja kävelette Siperiaan. Siellä joku tapahtuma. Oli. Oli. Ota hetki. Niin? Ai mikä tapahtuma siellä oli? Oliko se lasten oikeuksien tapahtuma? Ei. Eikö ole? Oliko se Angry Birdsien oikeuksien tapahtuma? Oli. Ai jaa, et sä muista? Mutta tän sä teit siellä. Selvä. Tuosta on kiva. Mihin sä nyt oot menossa? Särkänniemeen. Heippa! Heippa! Haluaisitko sinä kertoa, mikä sinun nimi on? Minä olen Titti. Titti. Hyvä. Vihdoinkin Titti on saapunut. Minä olenkin Titti ja kaivan. Titti, minä kysyn sinulta kysymyksiä. Haluaisitko sinä, Titti, tehdä joskus sellaisia kaikenlaisia animaatiojuttuja? Joo! Olisiko sellaiset hauskoja? Olis. Meillä onkin täällä tällainen tyyppi, joka tekeekin sellaisia animaatioita. Muistelisin, että... Ai tuolla! Tuolla! Mä pääsisin tekemään animaatioita. Mä menen heti valmistautumaan.